Moi! Tänään me jatketaan Game Dashia ja tänään me matkitaan tämmösiä mappeja kuin Juuso. Let's go! Siinä nää reloadat. Ootko? Nyt se on valmis. Mikä? Mä en sano tohon mitään. Nyt mä tajusin miten tää menee. Tää on trollausta. Oikeesti. Tää ei oo mikään vitsi. Just. Ei, tää on trollausta. Juu, en osaa. Juuso Challenge. Stereomäinen simul. Kuka tän on tehnyt? Juuso poika. Mä vihaan yli kaiken triploi. Yes. Jos oikeesti tästä tulee joku trolli, niin... Ei! Äijä päättää jättää tänne loppuun jonkun tripla. Mä en osaa, että täsky tää meni ihan chillisti ja nyt tää... Oikeesti. Mulla meni tää rakenteet. No pakko nyt ottaa dislike. Sori. Siis mitä? Mitä tuommoista ei vois päästä? Vitsi mä oon Vitsi mä oon oikeesti tyhmä. Mitä vitsiä mä just näin? Juuso Meishu. Noniin vihdoin. Juu, en oo pääsemässä tätä. Juuso haaste. Deadlockerin musiikki. Joo, teitä vaan kuulosta. Aha. Mä juu nää tuon väärinpäin jutun. Mitä vitsiä tässä? Mä en oo tottunut väärinpäin juttua. Näettekö paljon toi lagas? Juuso YKK 12233 challenge. Okei. Mä näin ton. Juuso. What? Noa Pro oli hyvä mappi. Jos sä ikinä katot tätä. Mitä?
What the... Oh. Oh. Mitä? Juuso. Mitä Juuso ja sun... Mikä... Mitä? Äijä. Luuleeko että mä oon tyhmä? Mikä vitsi toi oli? Tässä on Back on Trackin musiikki. Niinku trautin. Tässä on Electronoanum. Tudeksen. Onko tää kopioitu? Tää on varmaan kopioitu. Enää mulle sellaista hirveet ysköä. Ai! Nyt korviin kyllä sattuu. Juu, en mä jaksa vetää tätä moppia. Sitten seuraavalle. Juuson haaste. Vihdoin. Mitä? Minne yes. Ei. Et sä oot tosis. Eikö sä käskit mun vetää tommoitteen Juuso on god. Oi jumala on god. Mitä? Are you ready? Mä oon valmis. Tää sanoo vaan are you ready? No en ole. Mitä tommonen pitäisi tehdä tämmöisellä lentokoneella? Yes. Juu. Juuso, moi. Moi sullekin. Ei. Onko sä tosissas? Onko sä tosissas? Tää on pelkkää trollinki. Näin. Tää oli pelkkää trolleista. Juu, täällä on vedetty joo. Juuso. Ragepeit. No mites mä rage? No mitä sä teet? Mitä sä ajat teet? Äijä jäppää. Mulla ei tuu ragepeit. Mulla ei tuu ragepeit, kun mulla menee tunteet tässä. Eikö niin? Sehän on sama kuin... Mitä? Mitä siellä oli Juusolle? Ai mulle. Mistä se? Teo Kakkosen musiikki.
Ei kun nyt tossa pitää hypätä. Juuso. Mun meni hermota. Sä oot juusamuna. Onks mä satumuna? Juusomuna. Juusodäs. Mikä vitsi juusodäs? Tää on autoleveli, bro. Okei, mä en pelaa semmosia, jotka kopioitu. Kas tässä kestää lataa toi. Ei miten sä saat tehdä tämmötteen, mutta mä haluan tehdä. Mä kopioin ton varmaan. Ja joo, mä kopioin ja otan tuo triplaspaikin pois tosta. Mitä vittu? Ei ota pomppina. Mä en osaa triplaspaikia, jos mulla on... Ai sä et osaa tehdä triplaspaikia. Mistä vittu? Miten mä vedän ton? Se sellainen. Mitä? Mikä kuiso portaali? Miten noi tehdään? Juuso koi. Siis, onks sä äijä tosissa? Ei kun niitä on robotti, tää näyttää Spiderilta. Mun pitää hypätä. Kai. Vitsi mä oon tyhjä. Tuo on varmaan meidän viimeinen mappi, mitä me vedetään. Ja tää on kopio. No mennään nopea katsoa, mikä tää nyt. En oo vetämässä. Tää ei oo kopioitu. Salto potato. En mä jaksa. Ei oo mahotto. Tää on mahotto. Juu. Wheelable. Se on mitä vitsi. Okei, jos me lopettais nyt tähän. Se ois moikka.